No moi! Mä haluun nyt varoittaa, että sikahari saattaa olla vähän huonoissa fiilareissa. Tuolla se sikaniska näkyykin. Joo, siis nämä viimeöiset hässäkät, joita nyt on ollut niinku ympäri maata, on siis sikahaten mielestä BB-makin syytä, kun se haukkuu eilen hateliivejä. Hei Hate, siis teidän jengi käy aika kuumana. Siis Hate, miltä susta nyt tuntuu? Ihan sama. Onks tää liivikohu mennyt susta vähän överiks? Siis onks noi liivit nahkaa vai onks ne kerniä, niinku BB-Maki sanoo? Ihan sama, tulee todella kovaa vastapalloa. Mitäs Maki? Siis onks susta tässä menty vähän överiks? No, sikahari jää aina hopeelle ja sen liivit on tekonahkaiset. Mitä sä sanoit? Eiku sun liivit on tekonahkaiset. Hei, onks tossa hintalappu eli lantahippu? Mitä sä sanot? Että onks tossa hintalappu sano eli vielä. Lantahippu? Sano vielä! Tekonahka! Tekonahka! Joo, pantaa! Ai saa! Ei hoi! Siis tää on niin löppi kamaa! Siis niin löppi kamaa!